saan kaikki Coca-Cola melkein, mitkä on ollut. Vähästä nähtävä. Siinä on niin sopi. Ihan mihin vaan. Äiti, moikka. Coca-Cola tehtaalla. Tosiaankin Coca-Cola tehdas. How many Coca-Cola bottlers are in Florida? See, that's Greenland. Those are all the different bottlers. Oh yeah. Missä on Suomi? Täällä jossain. Hei, Suomessakin tehdään Coca-Cola. Kahdessa paikkaa. Äiti! Suomessa tehdään kahdessa paikkaa Coca-Cola. Oulu.